Mä oon halunnut aloittaa tubettamisen ja tästä lähtee. Mä oon Aino. Mä oon 18-vuotias ja mä opiskelen Espoonlahden lukiossa. Mun kiinnostuksen kohteita on muoti, kauneus ja matkustelu, ehdottomasti matkustelu. Ja sit musiikki. Videot tulee olemaan tosi paljon muotiin liittyviä, koska mua kiinnostaa tää osa-alue varmaan eniten. Mä tuun tekee outfit of the week, perus joku monthly favorites. Tosi paljon muotiin liittyviä videoita. Se on nähnyt kaikkea miksi. Varmaan tuun tekemään do-it-yourself-videoita, koska mua itse kiinnostaa tosi paljon. Ja mä teen tosi paljon juttuja käsilläni. Niin kuin esimerkiksi mä tykkään tehdä tosi paljon omia vaatteita ja tuunata vaatteita ja tälleen. Mä en aio aloittaa vlogaamista, eli mä tekisin jotain weekly vlogia tai tällaista. Mut mä haluan tehdä jotain vlogivideoita. Esim. Kun mä menen matkoille, mä haluan tehdä matkavlogeja, koska mun mielestä niitä on ihana katsoa ja mä rakastan matkustamista yli kaiken. Mä mietin tosi pitkään, että aloitaks mä tekee videoita vai teeks mä muotiblogin? Koska muotiblogit on kans toinen juttu, mistä mä tykkään ihan sikana. Mut kumminkin musta tuntuu, että mä katon ja tykkään itse enemmän katsoa videoita. Jotenkin tää vlogaaminen tuntuu järkevämmältä. Tai semmoista, että ihmisiä kiinnostaa enemmän vlogaaminen kuin vlogaaminen. Musta tuntuu, että vlogaaminen olisi vienyt mut paljon enemmän aikaa kuin se, että mitä mun pystyy vaan puhua videolle ja sit editoida sen myöhemmin. Ja lisäksi juttu, että miksi mä aloitin tän kunnolla vasta nyt. Mä halusin jotenkin odottaa, että mä tän 18. Mä itse asiassa näin joskus aikoja sitten, että kun joku suomalainen vlogaaja sanoi, että niin moni aloittaa niin nuorena tän tubettamisen. Ja mä en edes muista, mitä kaikkia perusteluja sillä oli siihen, että miksi ei kannattaisi aloittaa nuorena. Mä muistan, että mulla tuli siitä semmonen, että ok, että mä haluan odottaa. Mä haluan odottaa, että mä kasvan henkisesti ja vähän fyysisesti. Suurin juttu, mikä mulla oli, mä haluaisin, että mä aloitan vasta sit, kun mä niinku oikeesti oon löytänyt itteni. Että mä oon oikeesti osannut olla oma itteni. Varsinkin se, että mä haluan löytää mun oman tyylin. Ja mä voin sanoa, että mä oon löytänyt mun oman tyylin. Mua ei hävetä yhtään, mitä mä teen kameran edes teen, koska mä tiedän, että mä teen täysin omasta ilostani. Ja mä oon täysin oma itteni. Mä en halua pitkästyttää tätä hirveästi, koska mun mielestä eka video kuuluu tämmönen lyhyt pieni tietopaketti musta. Käykää seuraamaan mua Instagramissa ja addaa mut Snapchatissa. Kummatkin löytyy nimellä Aino Etumäki. Ja nähdään ensi videon parissa!